1.6 mylly. Joo. Vittu aika hyvin liikkuu vaan silläkin. Sillä on välijäähdytykset ei kytketty, se ei oo käytössä. Niin, mutta kuitenkin periaatteessa joku JX sitten. Se on ihan vakio JX. Sitten kun pääset sinne eteenpäin sen verran, siellä alkaa tulee se T-risteys, niin pysäytään kaikki sinne. Mitä me joskus valittiin? Nyt rupes kytkin taas luistaa. Oikeesti vai? Kaupassa on putsattu. Ei se mitään, mä vein Heikan tallia tänään pienemmälle. Tästä ei kyllä ihan millään perussiaatio jutulla. Onks ikinä ajatellut, mitä jos olisikin erikseen mettärenkaat ja aggregaatti ja pulttipyssy, millä ne pyöräyttää sinne alle? On tässä. Se voisi ehkä ollakin. Sitten ei voi oikein paikkaa säilyttää tätä renkaata. Toisaalta tuolla. Kyllä nyt se antis pitää. Defenderin kaveri sanoi, että no kulu. Oho, se on aivan. Nousee hyvin tuo etupää. Mä en tiedä minkä takia tuo nousee herkemmin. Eikä se puurunko, missä renkaat hajoaa. Moottorenkaat kuluu asfaltille. Niin kuluu. Mä ostan tähän vaan noin. Ihan vaikka tämmöstä vakiorenkaat. Mun pääasiallisesti ei ole siis se miksi mä tän auto on niin talvella kaupunkiajoon. Vittu mä nyt en näe kiviä tuolla keskeltä. Otetaan vähän eteenpäin, kaikki mahtuu. Kyllä ne vaan vittu menee. Suomen meni tää on. Melkein tyhjä käynyt. Ei sun sit kyllä älyttömästi voi luistaa. Ei se luistaa 3 ja 4. Sitten kun vetää lämätiskit kiihdyttää. Siellä on vääntöä, siellä on niin paljon enemmän. Otetaan 50 metriä eteenpäin suunnilleen, niin sinne oikealle lähtee pisto. Tossa on oikealla monta. Joo, mä vedetään. Se on aika määräkään, mutta täytyy katsoa, että kyllä etäisyydet siinä pääsee. Ei vielä kannu. Katsotaan mitä siinä on.